Moro! Kylläpä alkaa hyvin tämä video. Puhelimen esittelyvideo, niin pikku narraatus päästettiin tuohon. Elikkä nyt tässä on tämä uusi kapula, sillähän testivideo tehtiin ja tekkö hyvää. Olen tyytyväinen ollut tuohon kameraan ja videokamman kuvaksi ja varmaan hyvät streamit on tällä piettyä ja sitähän minä nyt hajin tätä paremmata kameraita, kun mulla on ennen ollut noita 300 euron puhelimia, niin nyt on pistetty yli 500 sitten puhelimeen. Niin. Ja tämä on tosiaan 4G-versio, että minä kun silloin näytin vähän ennakkoa speksejä ja puhelimesta, niin se oli 5G-versio. Se 5G-versiohan maksaa 800. Ja minä en tiedä nimenomaan sitä 5G, että tarviko sitä, mutta tässä on niin kuin 128 gigko on tuo sisäinen tallennustila ja 6 gigko on RAM-muisti. Muisti ja sulavasti kyllä toimii kaikki. Kaikki ja se on vähän tämmönen, tästä kun nyt katsotaan vähän tätä puhelimen ulkonäkkö, niin kun näette, niin tämä on tämmönen peilimäinen tämä takaosa tässä. Ja 6,47 tuumaa on tämä näytön koko. Ja siinä on etupuolella, siinä on sormenjälki tunnisti ja niin, että kuinka huikkauksella se agii. Saattaa olla, että kullin vielä tien kanssa tuo sama. Jos joku yrittää varastaa minun peukalo, niin se ei äly, että mulla on kullin vielä se tunnistus, niin ei varmaan saa ikinä auki tätä puhelinta. Ja mitä tässä nyt osaisi muuta kertoa? Eipä sitä nyt niistä speksestä mitään ihmeellistä ole, että mitä minä nyt tällä itse hajin, niin tämä kameraosasto on sitten se tärkeämpi tässä ja etukamera on 20 megapikseliä, etukameralla saa Full HD-kuvua kuvattua. Takakameralla saa 4K asti, eli siinä on... Eli jos katsottapas vielä nuo. Etukamerassa on 720p, 1080p. Sitten kun laitetaan takakamera, niin siinä on 720, 1080 ja 4K. Siinähän on 3 kameraa tuossa takana. Siinä on sitten laajakuvakamera erikseen. Eli se sitten kun tuosta näyttää, niin siellä näkyy koko... No mitä vittua nyt tässä tapahtuu. Eli laajakuva. Tuosta kun painostetaan nyt, niin naps. Ja se kuva tuo näkyy koko helvetin huone tuolla takana. Sitten tuossa on tavallinen kamera ja nyt se näyttää niin kuin ennen on laaja kuvana. Ja 48 megapikseliä asti on tuo takakamera tässä. 7 megapikseliä, 9 megapikseliä, 12 megapikseliä ja 48 megapikseliä. Eiköhän tulla nyt ihan suht hyviä, niin sitten kalakuviakin sua. Ja tässä on... Nyt on uusi puhelin tosiaan tässä käytössä ja otetaan pienet testit tuolla. Ja tuossahan on... Etukamera. Siinä on hyvä iänen laatu. Laatu tuossa, kun tekee video, että... Tekee. Stereo iänenä, että... Katsotaan tätä, minkälaista laatua sitä tästä tullut. Että... Tuo iäni on... Siinä ei niin hyvä laatu ollut siinä. Että tuo iäni on yhtä hyvä kuin tuossa videokamerassa. Että ei ole mitään... Mitään ongelmata, saatana. Ja entinen puhelinhan mulla on tosiaan tiellä sitten tämä halako. Halako, mutta tämä mulla on mennyt sitten työkäytössä. Et
työkäytössä aion vielä käyttää tätä, ja sitten mitä minä tällä tietenkin käytän varaa akkupankkina. Tähän kun adapterin tuohon laitettua, niin tämä mennään akkupankkina. Tuossa miettänyt niinku paksua eroa. Tämä on se ookiteli. Tähän tällä kun jos kerran tätä, niin tämä menisi paskas. Koko paska. Aatelkaa. Pitäisikö tehdä 50 tonnin haaste tässä ja nyt? Minä vedän tällä paskas tämän tässä. No en vejää. En vejää. Koska muuten te ette näe vittu striimejä sun muita. Mitä minä puhelimella sitten teen? Tai en minä nyt vittu osaa tästä muuta kertoa, että voitte itse katsoa ZTE Axon 10 Pro. Vittu, mitenkö se sitten lausutaankaan tämä puhelimen merkki, en tiedä. Mutta tosiaan, niin meikäläiselle tämä mennään ihan täysin nyt, kun se on tosiaan ensimmäinen puhelin nyt, mihinkä minä olen se yli 500 satsannut, niin katsotaan, että kannattiko se. Kannattiko se tehdä? Mitä sinä sitten tullut mukana? Kuulokkeita perus. Silikonikuorta. Sen minä laitan tuohon tuon kuoren. Panssarilasin jonkun laitan tuohon vielä sitten. Vittu, minä en semmoista lompakkoa ostattaa semmoista, kun se on vittu semmonen halakoista se puhelin, jos tähän ostattaa ympärillä semmosen. Tuossa mulla on magneetti, kun mulla on aatossa katotteli, niin minä löyt tämän siihen. Ja. Mutta semmonen. Eiköhän sillä vittu päristellä eteenpäin. Ei muuta kuin näihin kuvien tunnelmiin. Tämä oli paras, vittu YouTuben paras puhelimen esittelyvideo ylivoimaisesti. Ei muuta kuin morjes.